Miksi? Iiva. Ei. Sonne! Ismo, joka saa vaihtaa kettua. Saatikka sitten kiinnittää isoäidin raakeleita. Noihan on ihan Iiva. juttuja. Ja nimenomaan. Ja tässä astun apuun minä. Hei tyttö! Siellä hyllyn luona. Tämä kysymys, se saattaa kuulostaa hieman oudolta, mutta onnistuskohan teiltä esimerkiksi... seksi sängyssä? Ei. No siinä näet. Kaikille ihmisille kaikki asiat ei ole yksinkertaisia. Kai se on uskottava. Tämä ohjelma, tämä on suorastaan välttämättömyys Suomelle. Siis seksaituu viidepaketissa. Niin, olisihan se tietysti. Tai voisihan se tietysti vähentää talotaikureittenkin ylityötaakkaa. No aivan. Ja sen takia mä haluankin, että sä puhut tälle Ossille vielä tänään. Ehkäpä. No ehtis kai tuon myöhemmin. Ei ehdi. Tällaiset pervoimat ideat, ne varastetaan välittömästi. Sen takia mä haluan myydä sen tälle Ossille mahdollisimman pian. Niin, tästä nyt olisi. Ootte te ennen käyttänyt tällaista? Ehkä. Joo, oon mäkin pitänyt tuollaista toiletissa. Siitä on kyllä jokunen vuosi aikaa. No okei, kuitenkin täältä lähtee päälle. Ja sitten nostatte tämän läpän tähän näin. No niin. Ai miksi? No sitten kuvaa paljon helpompi katsoa tästä kuin vaikka luupista. On nää kehittyneitä. Milläs vuosikymmenellä te olette viimeksi oikein kuvannut? Mitä te oikein aiotte kuvata? No hei, mitä väliä? Okei. No sen verran mä voin paljastaa, että sillä ohjelmalla sillä on tosi kovat katsojaluvut. Jep, aika on rahaa ja sen tuloahan ei Ismo voi No niin, hyvää tulloa. Terve ja heipä hei. Mä olen Sonne! Ismo ja tänään mä näytän teille kuinka puhjenneesta appelsiinista paikallistetaan reikä. Tässä mulla on ihan tavallinen ämpäri, jossa on 10 euroa. Sen euro. Kannattaa olla liian kylmää, ettei käsi palellu. Toisaalta taas ei liian kuumaa, ettei se pala. Siis käsi. Ja tässä on appelsiini ja... Nyt me upotetaan tää appelsiini ämpäriin, pyöritellään sitä ja puristellaan niin, että pupu löytyy ja ilmakuplat alkavat tulla veden pintaan. Mitä helkkaria? Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollisesti? Mitä ihmettä tätä oikein puhutte? Tää peräkamarin poikien musavideo. Perhana! Kari, kun tunnistit. Mullakin on alkamassa yksi kellarin siivaus. Ole hyvä ja poistu. Hei, terve. Aivan, teette sitten oikein jotain taidetta tässä. Asiahan on sitten sille selvä. Ja nyt ulos täältä! Sinne meni Osteri Annekin. Otetaanko uudestaan? Kirjoitanko minä tähän sitten että Kirstille? No ei todellakaan. Terve ja eipä hei!